yllättävän hyvä on tullut kyllä palaute. Toki siitä on niin pitkä aika, 7-8 vuotta, kun meillä on viimeksi tullut uusi levy, että aika paljon kaikki muuttunut tässä siinä aina, kun oli tämä korona ja muuta. Ja meillä oli aikaa tehdä kunnolla tätä uutta levyä, niin keskittyin paljon sen biiseihin. Aika paljon mietittiinkin, että minkälaista kamaa nyt tekisi tälle uudelle levylle. Ja päätettiin sitten vähän niin kuin lyhentää noita biisejä ja vähän niin kuin ytimekkäämpää musaa ja semmoista lyhyempiä biisejä. Kaikki turha pois vaan. No joo, kyllä me ollaan, en mä nyt tiedä, ollaan mennyt mitenkään niin erityisen niin kuin mietitty ainakaan sitä, mutta itsellä aika paljon tulee, mitä nyt näkee kaikkia bändejä, nyt varsinkin tämä, nyt terki tämä Error Design, tämän uuden levyn kannet, niin mä oon diikkaillut jo kauan, mitä se on tehnyt, esimerkiksi sitä vanhaa, käyttää vanhoja kuvia ja tekee niistä kansia, mä oon tykännyt ja kysyttiin sen kanssa ja saatiin hyvä budjetti, että saatiin tehtyä. En mä tiedä, osaa sanoa oikein mitä. Vähän sen mukaan, mikä näyttää hyvältä, ollaan menty. No suunnitelma nyt, että nyt kun tämä levy ilmestyy maaliskuun lopussa, niin huhtikuun puolesta välistä meillä on semmoinen 2,5 viikon kiertue Euroopassa. Tehdään se sitten kesällä jonkun verran festarikeikkoja Euroopassa ja jopa Suomessa on muutamia keikkoja. Ei nyt mitään erityistä. Kyllä Etelä-Amerikan kiertue täällä on kanssa mietitty, että, mutta se venee varmaan ensi vuoden puolelle. Ja loppuvuodesta oli Englannissa yksi festarikeikka. Kyllä nämä piristyy tämä keikkailu tästä pikkuhiljaa, että keikkoja nyt niin paljon, mitä pystyy tehdä.